Huomenta Tyynelän Tonttulasta. Täällä eletään syksyn kauniita päiviä. Kaunis päivä täällä on aina. Täällähän ei koskaan saada räntää eikä vettä. Täällä tulee vain puhdasta lunta. Näin ollen tämä esittelyvideo alkaa tällä lailla, että tämä syötetään sinne YouTubeen ja pääsette tämän videokanavan avulla ja kautta tutustumaan tällaiseen ihmeeseen Pohjanmaalla luodon kunnossa Vesterpyyn kylässä olevaan Tyynelän Tonttulaan. Tässä tulee tällainen syksyinen pieni pläjäys tästä Tonttulassa. Tonttuja täällä asuu lukemattomia määriä. Niitä on arvion mukaan, eihän näitä koskaan tiedä, kun niitä ei kerkeä laskemaan niissä mitä ja missä ja milloin ne minnekin menevät, mutta arvion mukaan täällä on noin 150 tonttua. Eli tämä jos joku on Tonttula. Siirrymme täällä Tyynylän päärakennuksen takapihalle. Täällä viime kesänä suoritin puuseppämestari Silvasti Jaakko, eli hänet täällä tunnetaan Jaakko-kultana. Hän teki tähän saaristolaissiivet. Hienot, ne noudattelee jopa museoviraston virallisia standardimääräyksiä. Tosin nämähän eivät pyöri, koska tämä kuuluu tämän Tonttulan niin sanottuun rekvisiittaosastoon. Jalat me vaihdettiin myös tälle. Ja täältä kun me siirrymme pikkuhiljaa sitten tänne aittaosastolle, niin siellä on sitten kappeli, tonttujen paja ja merimiesmuseo. Ja tuolla pilkottaa sitten ihanasti syysauringon loisteessa piikojen oma aittasysteemi. Niin, onhan täällä aikanaan ollut myös sessejä, monenlaisiakin. Tämähän ei ole varsinaisesti ollut käytössä, mutta siihenpä se on tupsahtanut, niinpä se onkin tupsahtanut ja siinäpä olkoon. No niin, nyt on siirretty sitten tänne kappelin edustalle. Näistähän saatte sitten paremmat kuvat, kun ne aukastaan oikein siihen joulun loistoonsa, mutta kurkataanpa hiukan sisälle, mitä tämä kappeli haluaa meille paljastaa. Hän ei paljasta meille mitään, annetaan olla. Ja tonttuverstas. Se on mielenkiintoinen. Kappas vain, tännehän jo on jäänyt taloisännän sukset. Joo, nuo varmaan jo pikkuseen Lahden kisoja laitettu seinän viereen. Tuohikontti, kyllä. Kyllä täällä ihan selkeästi on urheilulliset tämä väki. Ja siinä on palotikkaat. Niille ei ole vielä, tai nämähän on itse asiassa meritikkaat, joilla on ennen tultu laivasta pois ja laivaan päin. Soitetaanpa kelloa tähän näin. Se on laivakello. Pihapiirin vanhin rakennus eli kirkkoväärtin tupa. Ai että ne värit sitten sopii tähän syksyyn loistavasti. Siinä on punamultaa ja keltamultaa sulassa sovussa. Näin, ja syystyöt on täällä aloitettu ihan mukavasti, kukkia pois. Se on vain lyhyt on se kausi, jolloin kukat täällä loistavat, mutta vielä niitä on kuitenkin täällä jäljellä. Tähän, mihin me nyt astelemme, tähän tulee sitten joulupalatsi, eli talvipalatsi. Nyt se on ollut kesäkäytössä ja kukat ovat jo hiukkasen niin kuin valmiina lähtöön. Neiti on hyvä ja lähtee kans sitten kohtapuoliin sisätiloihin, koska sinä olet kipsistä, mutta et kipsissä. Ja näin ollen siirrytään tänne. Tässä on ollut tämän talon vanha navetta. Ja täällä oli Eijalla sitten mahtava, hieno pukunäyttely.
Siellä oli 1800-luvun pukuja ja näin poispäin. Ja täällä kävi satoja ihmisiä ihmettelemässä, että kuinka hienoja, siis aivan mahtavia entisajan vaatteet oli. Niiden värien loisto. Mustavalkoisista filmeistä ja kuvista niitä ei ymmärrä, mutta täällä kun ne livenä näki, niin täällä on erään suomalaisen taiteilijan lohi. Tämä on tämän talon isännälle, kun hän täytti 60 vai 50. On niin nuorekkaan näköinen mies, että niin en osaa nyt oikein mennä arvuuttelemaan, että kummalle vuosikymmenelle sattuu. Kas. Siellähän on itäsaksalaisia tonttuja. Joo. Nämä eivät voi kilpailla näille aidoille, mutta ovatpahan siinä syöttinä. Ovatpahan hyvinkin. Ja siinä on myös talon nuori pari saaneet toisen. Se oli hieno tilaisuus täällä. Se oli kesän loistoa jokunen aika sitten. Että täällä on mahtavia yksityiskohtia. Tonttulahan aukeaa virallisesti sitten joulukuun alussa ja sitten kun te pysytte vain tällä kanavalla, niin tulette jo näkemään. Siellä on vaikka ja mitä tänne pyritään laittamaan, niin nekin pitkänmatkalaiset, jotka eivät tänne pääse, niin pääsevät kyllä tähän sitten näiden videoiden avulla. Pysykää kanavalla ja ollaan kuulolla. Tontut herää kohta.